menetetään, elävät naiset keskimäärin miehiä pitempään, ja kun asiaa katsotaan suvun jatkamisen näkökulmasta, niin asia on omituinen. Naiset, kun elävät pitkään myös sen jälkeen, kun eivät enää voi saada lapsia, kun taas melkein hautaan saakka suvun jatkamiskelpoiset miehet, he kuukahtavat aikaisemmin, tai me. No, luonnonvalinta suosii yleensä tehokasta suvunjatkajaa, joten evoluutiobiologisesti asia on hieman outo. Naisten pitkäikäisyyden mysteeriä on nyt ratkottu, yllätys yllätys, suomalaisten kirkkokirjojen avulla. No niin, isoäiti tuli. Isoäiti saapuu tutkija Mirkka Lahdenperän kotiin ja antaa tälle mahdollisuuden keskittyä väitöskirjansa viimeistelyyn. Evoluutiobiologinen tutkimus käsittelee juuri isovanhempia. Aineisto ei kuitenkaan tule omasta elämästä, vaan vuosisatojen takaa vanhoista suomalaisista kirkonkirjoista. Vuoteen 1837 saakka kirkolla oli vastuu väestön kirjanpidosta. Kirkonkirjoihin kirjattiin seurakunnan jokaisen perheen syntymät ja kuolemat, avioliitot ja muutot. Sukututkijat onkivat kirkonkirjoista tietoa biologista tutkimusta varten. Tässä on isäntänä Johansson ja hänen sisarensa Maria Johansson. Tiedetään, että hän menee naimisiin, mutta nyt pitäisi löytää täältä hänelle mies. Marialle löytyy sekä aviomies että lapsia. Tiedot siirtyvät huijauksessa kansallisarkistosta Mirkka Lahdenperän käyttöön. 1700-1800-luvun Suomessa perhekoot olivat suuria, koska ei ollut kunnon terveydenhuoltoa eikä ehkäisymenetelmiä. Ja myöskin lapsikuolleisuus varsinkin oli suurta, eli noin 40% kuoli 15 vuoteen mennessä. Useimmiten isovanhemmat asuivat vanhimman poikansa perheen kanssa. Ja myöskin muut lapset asuivat lähellä. Tiedostoista Lahdenperä hakee merkkejä isovanhempien vaikutuksesta perheiden pärjäämiseen. Hän etsii vastausta evoluutiobiologiseen pulmaan. Miksi naiset elävät niin pitkään kuukautisten lakkaamisen eli menopaussin jälkeen? Tämä on mysteeri, sillä luonnonvalinta suosii yleensä tehokasta suvunjatkajaa. Useimmat muut eläimet lisääntyvätkin kuolemaansa asti. Ratkaisu saattaa löytyä isoäitien myönteisistä vaikutuksista lapsiinsa ja lapsenlapsiinsa. Äidin elossa ollessa tyttäret ja pojat aloittivat lisääntymisensä aikaisemmin ja myöskin saivat omia lapsia tiheämpään tahtiin. Ja tämän vuoksi heidän perhekokonsa, eli lopullinen lapsilukunsa, oli suurempi kuin heidän äitinsä oli elossa. Ja myöskin he saivat enemmän lapsia aikuisikään, eli näiden lasten elossa säilyminen oli parempaa. Tämä johti siihen, että mitä pidempään isoäiti eli, sitä enemmän hän sai lapsenlapsia. Isoäidit saivat keskimäärin 2 lastenlasta lisää jokaisesta eletystä vuosikymmenestä. Mistä itse luulet, että nämä positiiviset isoäitivaikutukset tulevat? Ne voivat johtua monestakin syystä. Isoäidit ovat voineet auttaa ihan konkreettisesti lastenhoidossa tai parantaneet heidän ravintotilannettaan. Isoäidin myönteinen vaikutus lapsenlapsiin voisi selittää, miksi luonnonvalinta on suosinut pitkää lisääntymisen jälkeistä elinikää naisilla. Tämä menopausin jälkeinen elinikä ei ollut evolutiivisessakaan mielessään turha, koska nämä naiset selvästi lisäsivät lastensa kautta tätä kokonaisjälkeläismääräänsä tulevissa sukupolvissa. Alustavat tulokset kertovat myös, että jos nainen sai lapsen samanaikaisesti kuin oma tyttärensä tai poikansa, molemmat pärjäsivät huonommin. Eli luonnonvalinta on voinut suosia jopa menopaussin aikaistumista. Lahdenperä on myös tutkinut isoisien vaikutuksia. Isoisien kohdalla pitkä elinikä ei tuonut lisää lapsenlapsia. Miesten pitkän eliniän biologinen funktio näyttää olevan ennen kaikkea lisääntyminen. Miehethän pystyvät lisääntymään kuolemaansa asti ja onkin pitkään oletettu, että miesten pitkä elinikä on seurausta tästä. Eli he eivät tavallaan tarvitsisi mitään selitystä pitkälle eliniälle.
Ja myöskin meidän aineistossamme näytti, että miehet todella lisääntyivät vielä myöhäisellekin iälle asti. Vanhin isä meillä on 77-vuotias, joka sai lapsen. Nyky-Suomessa vanhemmat asuvat harvemmin aikuisten lastensa vieressä. Onko isoäideillä enää vaikutusta? Olettaisin, että nykyäänkin isoäideillä voi olla hyvin vaikutuksia ja muun muassa heidän apunsa voi vaikuttaa esimerkiksi tyttären ja poikien haluun saada lapsi, jos heillä on apua saatavilla. Itse olet muuttanut kotiseuduille lähelle oma ja miehesi vanhempia. Joo, kyllä. Tosiaan lasten syntymän jälkeen huomattiin, että apu olisi kyllä tarpeellista ja muutimme tosiaan tänne Raumalle.